tietysti kun menee rannasta niin tonne tota noin niin. Mä pystin ääntämään. Tässä näkyy tämä maa-oiva. Joo. On sielläkin paljon. Aika mutkainen tie. Oh, ja kapea. Ja kapea. Muistaisi kuulla tuolla kun, oho, ai niin kuin se palo, nyt sinne rakennetaan uutta. Tuolla oli se ravintola tuolla rannassa, kato nyt siihen tullut tänne iso talo. Joo, se on kokonaan hävinnyt, siellä on oltu silloin joskus. Eiku onhan se ravintola tuolla, se on matala tuolla. Ai joo. Se on sen Teemu, mikä oli siellä Aureus Bonmarin ja sitten se Princess Karo, mikä se on? Princess Karolina ja ne laivat ja sitten. Salme Pasi, vaan yksi Mutase Kari ja vaan yksi Radio Pori. Rakastamme Pori. Täällä, tuollahan se Iiro vene oli taas toispuolta. On keltaisen talon tuonne tuolta. Se mikä, se nopeampi tänne silloin kun se oli se. Sitten me monta kertaa lähdettiin sinne. Joo. Iiro isämmekin.
ollaan ajettu tuonne huittisiin. Joo, kyllä. Tai huittisista tänne. Niin, molempiin suuntiin on ajettu. Silloin oli se uusi asfaltiteko ja silloin se kesti kauan. Kyllä. Niin, siellä jouduttiin välillä aina odottamaan. Siinä on sittari ja prismaa tossa. Niin. Sillähän me käytit Iiron kanssa prismassa. Isos prismassa. Miksiköhän Iiro sanoi toista pikku prismassa? Vai se on S-markki? Se oli ennen Prisma, ennen kuin tähän tuli tää iso Prisma, niin se oli ennen Prisma. Sitten oli vähän aikaa se oli Prisma, vaikka tässä oli tää isokin, ja sitten se muuttui S-marketiksen siitä. Silloin Iiro rupesi sanomaan sitä pikku Prismaa. Kun ne oli yhtä aikaa vähän aikaa Prismaa, sit se oli niin pieni, että se ei enää täyttänyt Prisman tämmösiä vaatimuksia, niin se vaihdettiin S-marketiksen. Tehtiin uusi liittymä.
tuossa ohituskaista, joo. Tai se loppuu just tässä. Tuossa mä tommonen aita tuossa keskellä. Siin, sitä vasta aita, ettei täppäistä pääskettä. Torkkonen. Siinä on ohituskaista. Mä katsoin, koska tulee kamera. Puolitoista kilometriä päin tulee kamera. Ai niin tiedä. Joo, kun puolitoista kilometriä päin tulee kamera.
vähän uudistettu. Kyllä. Vähän tätä siltä. Siinä on kans, kato yks tuulivoimalla. Säkeä ei kauhean kovin pyöri ysteys mä teen. Aika kun vierestä menee. Mitä? Vierestä menee yks. Tässä on vähän putkia. Tästä
Oho, siellä on vaikka kuinka paljon työtä. Tuulivoimalla. Tuulivoimalla pääsi kunnolla. Ai niin, nyt näkyy hyvin. Totta. 1, 2, 3, 4. Oh, that's like a...
seuraava kamera. Ja taikomalleihin sekä kotilaturin kaupan päälle rajattuun erään sähkö Volkswageneita. No niin, kiitos hei. Äiti, nyt me lähdetään kouluun. Varra edessä. Aika sikään. Nyt näkyy aika hyvin. Nyt näkyy todella hyvin. Mennäänkö me sen alta? Ei. Yeah, let's take it.
sitä kaupunkia jo etelä Pohjanmaalla? Kyllä mä luulen, että se on. Missä on Pohjanmaalla, että paikka vetää paikka? On se varmaan. Jopa kumpaa se on kuitenkin. Etelä- tai Pohjois-Pohjanmaalla. 80. Ei ole kamera vielä, se on vaan risteys. Tää on vaan risteys. Tää no, ajellaan vähän jo.
Täällä on kyllä uusi asfaltti. Tähän on tehty. Tuossa on urheilukeskus. Joo. Ja tossa on tuolla vieressä, kun se menee, kun tuolla menee autoja, niin se on se, kun tulee Helsingistä, jos tulee. Ai joo. Tuo on noin vielä. Niin toi on se kakkosti, ei tuolla oikein lentokentän kuva. Joo. Radio Pori. Justiinsa se. Mennään kattoo, jos näkyy se rautatieasema. En muista, missä oli rautatieasema, kun mä varmaan sen kello joskus aseman tuolla päin, kato tossa on junan kuva. Ai joo, se on tuolla. Se on tuolla se rauttiasema. Se on tuolla se rauttiasema. Ihan lähellä keskustassa kuitenkin. Joo, ei se kauhean. Eikö siinä ole muuten linja-autokuva? Siinä tuli se junakuva tie tännekin. Taisi olla. Sinne matkakeskus. Taisi olla. Tuolla ne ikään rautiasema oli tuolla. Juu. Ihan hieno koppukki tämäkin on. Tää on taas tämmönen pikkukauppa. Hirveästi katuja ja liikennettä. Keskus aukeaa. Aa, se on tossa, tossa se. Mikä tossa? Vai linja-auto se taksi? Aa, se linja-auto on jossain lähellä. Sit se on tässä. Mä muistin. Joo, tossahan se näkyy. Tossa toi tossa, joo. Joo, mä muistin, että se on teillä tullut. Tähän tulee kaikki onnittelumus, mitä tulee tänne Poriin. Kyllä. Jörni, Jöri. Joo. Matka. Mä muistin, että se on tässä jossain. Tässä, tässä on linja-auto. Mä etsin sitä liian aikas. Että ketä on? Hauska. No niin.
tässähän on hyvä varjoinen paikka. Otetaan auto tähän. Tässä on kolme aamutetta. On loppunut neljältä. Niin, otas.